Terve. Tämä on ensimmäinen osa Autolla Euroopassa -videosarjaa. Tuli käytyä tuossa pieni turnee ja nyt olisi tarkoitus sitten vähän näyttää, että mitä siellä tapahtui ja minkälainen reissu se oli. Valitettavasti se on tietysti minun silmin katsottu, että se vähän voi olla tylsä tai sitten ei. Tässä ekassa osassa ei nyt varsinaisesti päästä vielä Eurooppaan, vaikka onhan se Suomikin tietysti Eurooppaa. Mutta hyvin kuitenkin jo matkalle. Ja sitten ihan lopuksi viimeisessä osassa koostan ehkä yhteen, että paljonko tuli kilometrejä ja mitä maksoi ja kaikin puolin vähän muutakin teknistä dataa, mitä matkalta tarttu mukaan. Ei kai siinä. Ruvetaan katselemaan, minkälainen reissu se oli. Reissu alkaa huomenna aamuna keskiviikkona 28. joulukuuta. Mutta sitä ennen pitää hoitaa ihan muutama asia. Ihan vaan pikkusen muutama asia. Ja nyt tänään hoidetaan niistä pari, ehkä kolmekin. Joo, mennään laittaa asiat kuntoon. Euroopassa kun ajetaan, niin pitää olla kaikkia asioita, green cardia ja sen semmoista. Mutta sitten jos Saksassa haluaa ajaa tiettyjen kaupunkien keskustoihin ja myös Ranskassa, niin tarvitaan Umweltplakate. Ja ranskaksi minä en sitä edes yritä sanoa. Ympäristötarran saa Saksaan 4 tavalla. Sen voi ostaa paikan päällä suoraan katsastuskonttorilta. Sen voi tilata katsastuskonttorilta Suomeen. Sen voi tilata Autoliiton kautta. Ja sitten on vielä erikseen semmoisia palveluita, jotka myy ympäristötarroja ja moottoritietarroja ynnä muuta Suomeen. Minä olen 3 ostanut tämän tarran. Auto on vaihtunut ja tuulilasi välillä vaihtunut, niin se lähtee. Mutta kun sen kerran laittaa lasiin, niin se voi olla siinä niin kauan kuin sillä autolla ajelee, että sille ei ole aikarajaa. Tällä kertaa mä tilasin Saksan ympäristötarran suoraan Saksasta, kun ei uuden vuoden päivänä Berliinissä tuskin on Dekrat auki. Ja Ranskan ympäristötarra pitää aina tilata netin kautta, sitä ei muuten saa. Saksan ympäristötarra maksaa katsastuskonttorilta ostettuna 5-10 €, tilattaessa noin 15-20 €. Autoliitto ja näiden palveluiden kautta, jos tilaa, niin siihen tulee vielä vähän ekstraa. Mutta ihan hyvin voi tilata suoraan katsastuskonttorilta Saksasta, niillä on hyvät nettisivut, myös englanniksi. Ja Ranska vastaava, siellä on nettisivut englanniksi ja helppo tilata. Ranskan ympäristötarra maksoi 4,51 € ja Saksan vastaava, tällä kertaa kun tilasin sen, niin muistaakseni jotain 17 €. No niin, eiköhän laiteta tarrat paikalle.
No niin, lähdettiin kotoa vähän 7 jälkeen. Kello on nyt 8.51 ja matka on edistynyt -30 kilometriä. Ja on ajettu noin 70 kilometriä. Tätä rataa meidän reissun aikana tulee 15 000 kilometriä, mutta ei puututa nyt semmoisiin teknisiin yksityiskohtiin. Kohta me varmaan jatketaan. Ja sitten tämä. Voi yhden kerran. Kaikki pitäisi saada verhoille piiloon tuohon ikkunoiden tason alapuolelle. Melkoinen Tetris-operaatio vielä tässä. Eilen autonkin. No niin, Martan reppu, sitä pitää kuskata tuolla. 450 kilometriä myöhemmin. Hohoja. No niin, meidän automatka Eurooppaan, niin se on nyt pikkusen vaiheessa. Ja kohta selviää, että miksi. Sun ei tarvii istua.
saa tulla ja niin mennä sä voit kattelee. ottaa kuvia sieltä vähän sivusta. Et säkin varmaan näet, että siinä on maalattuna tonne asfalttiin toi Kiitotien numero. Mutta tässä on meidän karttoja, tai tätä ei löytynyt sitten DC10 tätä kepsikarttaa, mutta siinä on meidän lentokone, että se lentokoneen nokka niin kun menee kompassisuuntaan 24, että siitä tulee se Kiitotien numero. Joo, tai tarkemmin 240 astetta kompassilla. Uskaltaako takapenkiltä kysyä, että mihin ilmansuuntaan lennetään, tuollain kansankielellä? Ei aavistustakaan. Kapu. Eikö me lähdetä länteen päin? No melkein länteen, tuossa 270 olisi länteen. Jos kompassi ajattelee, se perussuunta on toi pohjoinen, niin nollasta lähtee. Niin joo. Niin sulla on 360 eri suuntaa, 360 astetta. Sä laittaa 6 tonnia tavoitekorkeudeksi. Jep. Sehän ei oo paljon, mutta kohde on lähellä. Take off checklist, auto brake max, sä voit painaa tosta noin. Tämä. Se on sitä varten, että jos sä jostain syystä päätät keskeyttää lentolähdön, niin toi lyö pyöräjarrut täysillä. Hätäjarru. Signs on, se on varmaan tuttu toi seat belts, no smoking signs. Ne laitetaan täältä. Äänetkin tulee. Niin. Totta kai. Simulaattorin tärkeimmät nappulat. Sitten spoilers arm tossa noin. Nosto eteen. Onks tää Nosto eteen. Nosto eteen. Teet tuon laskeutumiseen myöskin. Et silloin nää ois niinku valmiudessa. Ne ei siis liikkunut mitenkään. Et sit kun pyörät osuu maahan, ne nousee automaattisesti. Tuleeko kapula mieleen, miksi sä laitat ne valmiuteen lentoon lähtöön? No jos tulee hätäjarrutus. Jos sä keskeytät, sä haluat jarruttaa. Kyllä se näin on. Sitten flaps take off. Purista lukitus pois, laita ykkössiä ensimmäinen sijassa. Jep, eli nyt se sun siipi levenee siellä etu- ja takahelmoissa, et siinä on siiven poikkileikkaus. Sehän on sun tärkeimpiä valmistelut kaikista. Jos ajatellaan, että vedetään nokkaa ylös ja ehkä päästään vähän ylös, mutta ehkä nostovoima ei riitä ja kone sakkaa heti lentoalainen jälkeen. Niin sehän on ikävä tilanne. Mikä kuolemaksi? No checkilistahan ei mene läpi, ellei me tehdä ja useita turvallisuustekijöitä on, että sä et suorita lentoon lähtöä ilman, että sä oot leventynyt siipeä. Ja viime kädessä, että jos sä laitat lentoon lähtötehot ja sä et ole leventynyt siipeä, niin pillit soi kuin hullu. Alright. Lentoon lähtötesti, tökkäset tuolta. Sen pitäisi nyt sanoa sulle normal, että siinä tuppaa olemaan 25 parametria, joka voisi herjaa sulle. Tyyliin, että teet tää ennen kuin teet lentoon lähden. No joo, mutta siellä on korkeusmittari jo, varmaan tuttu näkyy ja siivet ja nopeus. Mä tuun sanomaan sulle 100, kun vauhti kiihtyy. Lentokone itse sanoo V1. Muistuko mieleen, mitä se merkkasi sulle? Ja toi se nopeus, että sä et enää keskeytä lentoon lähtöä. Sitten 135 rotate, sä vedät nokan ylös. Kokeile vaikka nyt vetää 10 asteeseen. Tai jos oli ihan hyvä veto, että sun kursori on kyllä täsmälleen keskellä, että sä et ois lähtenyt kallistaa meitä. Mutta toihan on tommoista niinku tosi vähän, eli niinku sä huomaa, että sä voit kääntääkin siitä nyt johonkin, jos sä haluat, niin se menee sit herkästi sivulle, että me ei haluttais tota sit ollenkaan. Mut musta vilkkua on sun nenä, niin sen koneen profiilin tuot sit 15 asteessa. Et sit kun sulla on 15 asteen nousukulma, niin hellitä. Se automaatti trimmaa sua aktiivisesti. Trimmi puree heti ja asento vaan pysyy. Tää on ihan sika helppoa siis. No, joo. Joo. Laita käsi kaasulle. No nyt mä otan symmetristä voimaa noista moottoreista, niin pyrin laittaa noin valkoiset pallot tonne vitosien kohdalle. Joo, et siinä se varsinainen voima tulee viiveellä. Mä pidän sua vähän pyöräilulla kiinni, mutta sä voit totea sun silmillä, että noi pyörii kyllä symmetrisesti, noi sun myllyt tossa, niin me päästään sun pyörät irti, siis kone lähtee liikkeelle, eli stabiili kaasu ja laita kaasut täysin. Nää käsi jää kaasulle, jos haluat keskeyttää jostain syystä. Trust set, eli nyt meillä on tarpeeksi jo voimaprosentteja tuolla moottoreissa ja airspeed alive. Mä vähän tökin sun sivuperäisin tosta noin. Alright, sieltä se nopeus nousi. Sieltä tulee 100 solmua, jatketaan kiihdytystä.
Ja sininen ykkönen, että me ei enää keskeytetä. Rotate ja lähde vetää. Katsotaan tonne. Joo, takapyörät on jo ilmassa. Mistäs me Pääst irti kokonaan. lähti noin Sä huomaat, että nyt kun sä päästät, sisään, vai mennäänkö automaattisesti? kun sä päästät irti, niin nyt sä näet, että se asento pysyy. Eli nyt sä oot siinä asemassa, että sun kone on normaalissa stabiilissa nousussa. Veto ylös. Silloin tulee kolikoli ääntä. Pyörät on liikkeessä. 1500 jalkaa. Täällä toisella puolella olisi sitten Palmaan keskusta olisi tuolla. 1500 jalkaa maapinnan yläpuolella on kaasuvähennyskorkeus. Ja sä ohitit sen nyt, niin toi teksti vilkkuu just sen takia. Niin 1 ja 2. Työnnä nokkaa alaspäin. 10 asteeseen. Clear of conflict. Monitor vertical speed. Clear of conflict. Tuo on varmaan tuttukin ääni toi, että vedän 10 asteeseen. Että toi moottorin ääni tulee alaspäin lentolähdön jälkeen, mutta samalla kun sun nokka painuu alaspäin, niin sun nopeus kiihtyy, vaikka kaasu vähenee. Me tullaan punaiselle ylinopeusalueelle. Noi laivat ei tykkää tosta rasituksesta. Purista yhteen eteenpäin. Niin laitetaan laipat siiven sisään takaisin, niin ne ei ota enää turvaa ilmavirtauksista. Niin nyt sä et käännä kompassin suuntaan. Mut käytetään tätä siihen, että sä voit painaa tosta Gear Directed. Nyt sä näet listan gear, niin se on siinä. Niin valitse Air Module. Joo. Niin se tekee sulle uudelleen reitityksen. Mut se ei tietysti se ei käännä vielä, koska se kone edelleen ajattelee, että se on heading-moodissa, eli kompassisuuntamoodissa. Mut jos me toi nyt aktivoidaan, niin vaan vedä. Vielä vähän vedä. Vähän vedä sieltä. Vielä vähän vedä. Vielä vähän vedä. Näin. Tossa on ihan hyvä asento. Käsikaasulla. Nyt kun se sanoo 50, sulla on 50 jalkaa maahan, jota kaasu rennosti taakse, tulee click ääni. 40-30. Sun pitää sit vetää sun nenä 5 asteeseen, jotta se vajominen lieventyy. Oot sä kiitotie linjalla, kapteeni? Nyt äkki itsesuojeluvaisto. Kapteeni, miksi sä katoi ulos ikkunasta? Sun pitää katsoa. Ei se kato. Me kuollaan. Se vaisto, perinteinen vaisto, ei hitsi missä mun kiitotie on, ja se on se ikkuna. Eli nyt sä näet, että ikkunastahan sä pystyt havainnoistamaan sun koneen liikettä. 300. Ollaanko me menossa? Mentiin jo vähän ohi tosta. Tsemppaa kapteeni, miksi sä annat sen menee oikealta ohi? Niin, me mennään ohi. Se on, kapteeni tyytyy kohtaloonsa. Kapteeni, miksi te tee mitään? Kapteeni! Miksi sä annat Oikeesti? mennä? Kapteeni, kiitotie on tossa! 100. Me mennään ihan Okei, oikeesti. laita oikein, että siivet suoristuu. Nyt ota kaasu taakse, tulee klikkää, niin nyt vedä nokka 5 astetta. Mä oon ihan väärässä paikassa. Pidä vaan. Vedä, pidä siinä. Kyllä se tähän Oikein pehmeä laskeutuminen. Pikkusen Kato vinossa. tänne näin. Läpät ylös, kaasu taakse. Siis täysin. Vasen jalka syvyyssuunta. Ei liiku mihinkään. Vasen jalka syvyyssuunta. Liikkuuko se? Aika kovaa se on. Se oli harmi, kun mä oltais kaivettu pientä tulisuutta kapteenilta silloin tärkeimmässä hetkessä. Joo, kyllä joo. Mutta laskeutuminen oli superpehmeä. Niin, siihen minä olen tyytyväinen. Ja oli tossa tilaa vielä, vaikka ei se nyt keskelle mennyt. Joo, takapyörä otti pari lamppua mukaan siinä.